Mä oon Karoliina Kallio, laulaja ja esiintyjä ja kierrän tuolla ympäri Suomen maata. Ja laulajana ja esiintyjänä on kyllä tärkeää se hymy. Hampaat on yksi iso osa, koska tykkään hymyillä ja saan sitä silloin, kun mä hymyilen yleisölle, niin mä saan sitä myös sieltä takaisinpäin. Mullakin on sieltä nuoruudesta pelkotiloja tästä hampaiden hoidosta, mutta ei ole enää kyllä tämän käynnin jälkeen. Täällä Glossilla oli niin mukava, kun tänne tuli, niin oli semmonen niinku viihtysä ja kiva ilmapiiri. Glossilla mulle tehtiin tehopuhdistus, jonka aikana sitten mä sain tosi kattavat neuvot. Arja neuvoi mulle hyvin tarkkaan suun hoidosta. Ja sitten pystyttiin tekemään se tehovalkaisu sen jälkeen, kun oli kaikki asiat suussa kunnossa. Mä suosittelen tosi lämpimästi Glossia ihan kaikille, kaikenikäisille. Ei tarvi olla esiintyjä, vaan ihminen, joka välittää omasta hyvinvoinnistaan.